No mutta hei, ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä jo viime vuonnakin hieman puhuin UMK:sta ja Euroviisuista, ja kerroin olevani suuri fani, sekä UMK:n fani että Euroviisujen fani. Mutta koska aikaa oli niin rajallisesti, ja mulla oli kaikkia muitakin prokkiksia siinä samaan aikaan, tälläkin kertaa mulla on kaikki maailman prokkiksia samaan aikaan, koska 600 tilaajaa meni rikki, ja sit mä oon luvannut teille helmikuun alkuun ne muumivideot sun muuta kaikkea. Jälleen kerran työtä riittää ihan maan perkeleesti, mutta silti minä halusin tehdä tänä vuonna myös UMK kautta Euroviisut videosarjan, jossa minä käyn läpi omia fiiliksiä näistä esityksistä. Et nyt heti alkuun näistä UMK-esityksistä, näistä 7 biisistä, jotka on kaikki nyt viimeinkin julkaistu ja kaikkia pääsee tosiaan kuuntelemaan, niin käyn omat mietteeni niistä ja omat spekulaatiot, mikä mun mielestä olisi ehkä niistä kaikkein paras niin kun laittaa Euroviisuihin. Ja sitten omat inhokkini käyn niistä myös läpi. Ja sitten tämän videosarjan edetessä tulen puhumaan sitten seuraavassa videossa siitä, joka voittaa nämä UMK. Ja siitä, millaiset mahdollisuudet sillä on Euroviisuissa, että pääseekö hän edes finaaliin asti. Ja sitten tosiaan, kun alkaa nämä Euroviisujen semifinaalit, niin ennen niitä pyrin ehkä käsittelemään muiden maiden biisejä, mutta viimeistäänkin siinä kohtaa, kun itse Euroviisut tulee, niin mä käsittelen näitä kaikkia biisejä. Ja en tiedä vielä, mitä mulla suunnitelmissa on, ja jos hyvin käy, mä suunnittelin jo viime vuodelle, että mä olisin pitänyt semmoisen Euroviisu-liven kaikille, että siinä olisi ollut live mulla myös päällä, joko jos ennen Euroviisuja tai Euroviisujen jälkeen, niinku tämmöset niinku fiilikset, mitä kävi, mitkä oli omat veikkaukset sun muuta, koska itse Euroviisuista mä haluan nauttia silleen, että mä en tiedä niistä mitään. Eli mä en tule luultavasti kuuntelemaan hirveän paljon noita Euroviisubiisejä niin kuin ennen sitä showta, koska minä haluan kuulla ne tyyli ekaa kertaa kaikki sitten semifinaaleissa. Mut sitten semifinaaleissa, kun olen kuullut ne kaikki läpi, niin sitten pystyn paremmin spekuloida sitten Euroviisuissa. Ennen Euroviisuja sitä finaalia, että mitkä on mun lemppareita niistä finalisteista. Ja tällaista. No, te tuutte huomaa kuitenkin, että minne suuntaan tämä videosarja menee. Mutta aloitetaan kuitenkin nyt tästä UMK:sta. Ja mun täytyy nyt sanoa alkuun, että mä oon hieman pettynyt, ottaen huomioon, että meillä oli viime UMK:ssa, no, Kääriän Cha-Cha-Cha, joka pääsi finaaliinkin ja tuli toiseksi Euroviisuissa. Mutta siellä oli myös muitakin kovia esiintyjä, esimerkiksi aivan loistava bängeribiisi Kuumaan ylivoimainen ja sitten Portion Boysin Samaa taivasta katsotaan ja myös muitakin hyviä. Niin mun täytyy sanoa, että tämänkertainen UMK, niin kuin nämä artistit, nämä biisit, ei ole läheskään mun mielestä niin kovaa tasoa, mitä edellisvuonna. Mutta mulla on niinku hyvin niinku jakautuvat mielipiteet näistä. Et mulla on muutamat omat lempparit, mutta muutamat inhokkinikin myös. Mutta lähdetään käymään läpi. Ensimmäinen, joka julkaistiin näistä biiseistä, oli Dancing with Demons, Saiyan Kicks. Ja mun täytyy myöntää se, että Saiyan Kicks hän yritti päästä Euroviisuihin tässä joku pari vuotta sitten vissiin. Oliko se biisin nimi silloin Hurrikane? Mä nyt en ihan tarkalleen muista, mikä sen biisin nimi oli. Mutta Yo Hurricane. Joo, ilmeisesti Yo Hurricane. Tsekkasin just. Mä oon niinku, mitä mä nyt sanoisin tossa Saiyan Kicksin biisistä? Se on ihan hyvä. Siis kyllä sitä kuuntelee. Mutta onko se semmonen biisi, millä hirveän hyvin päästäisi edes finaaliin asti, niin en tiedä. Saiyan Kicksistä tulee vähän helposti ne vipat kuin esimerkiksi tuosta Terasmuksesta. Siis heittämällä toi biisi on parempi kuin se, millä Rasmus laitettiin Euroviisuihin. Mutta
Rasmuksen ties kovin moni niin kuin ulkomailla, mutta se ei ollut silti kuitenkaan niin kuin niin uniikki, muistettava. Ja sama vähän pätee tuohon Giant Kicksinkin biisiin, että se ei ole ehkä niin uniikki ja muistettava. Enimmäkseen siitä tulee vaan se fiilis, että koska Suomi tunnetaan hyvin paljon niin kuin metallimusiikista, niin joka kerta on tyyli yksi metalliartisti Euroviisuista. Tai no ei nyt joka kerta, niin kuin, mutta niin kuin, aina on näitä pyrkijöitä, jotka lähtee UMK:hon tai niin kuin juurikin metalli- tai rock-biisillä. Giant Kicksin valintana ei välttämättä ole mikään älyttömän huono, niin kuin ei se nyt niin paska ole. Se voi menestyä, koska kyllä menestyy esimerkiksi toi yksikin biisi, vittu mä en muistanut nimeä, mutta laitan sen tohon noin videon sit sen nimen, niin se menestyi tosi hyvin Euroviisuissa, se yksi metallibiisi. Blind Channel, joo, vittu mun päälyä aina tyhjää näiden kaikkien nimien kohdalla, koska Blind Channel ei ole semmonen, mitä mä oon kuunnellut hirveän paljon. Mä oon kuullut aika pitkälti sen Euroviisubiisin lisäksi vaan muutaman, mutta se ei ole artistina mennyt mun omaan kuunteluun. Ja silloin, jos se ei mene mun omaan kuunteluun, mun on vaikea muistaa sit loppujen lopuksi, että mikä se oli. Mutta sillä pärjättiin ihan hyvin. Eli Giant Kicksillä mä näkisin, että sillä voi olla samoja mahdollisuuksiakin, niin kuin ehkä, ja ehkä ei. Se riippuu, kuinka paljon Euroviisukansa niin kuin enää dikkaa metallimusiikista, koska on huomattu, että siellä oli viime vuonnakin metallibändejä vetämässä metallibiisejä, rockbiisejä, niin sillä kerralla ne ei hirveästi menestynyt. Niin voisiko olla, että nekin on pienesti ehkä vanha juttu? En tiedä. Mun mielestä kuitenkin niin kuin Euroviisussa pitäisi juhlistaa musiikkia kaikki ne genreineen. Mutta kun se tuppaa joka vuosi olemaan se, että katsojat haluaa jotakin uutta. Ja Kääriä oli omalla tavallaan uutta, ottaen huomioon niin kuin biisin, missä oli monia eri, niin kuin, siinä oli räppiä, aggressiivista, rockia, punk-henkeä, sit semmoista lastenlaulun tyylistä rallatusta ja kaikkea, niin se jää mieleen. Plus sit kun Kääriän tää vihreä puku, tää niin kuin persona ja mielenkiintoinen lavaesitys, missä oli noita eurolavoja, niin pistettiin. Niin se oli muistettava kokonaisuus. Vaikka loppujen lopuksi ehkä joillekin tuli pienenä pettymyksenä se lopullinen lavashow Euroviisussa. Mutta kun siinä olikin niin hyvä, ettei katsottu, että siihen lavashowhun olisi pistetty ihan helvetisti rahaa, vaan se lavashow oli omaperäinen ja muistettava. Eikä semmoinen, että se oli tehty niin kuin massit edellä, että pitää saada massiivinen lavaesitys. Anyway, mä en vielä tiedä, vastasi UMKs näkee, että millaiset lavaesitykset näillä on, ja ne voi paljon vielä niin kuin vaikuttaa mun lopulliseen mielipiteeseen, että minkä mä näistä haluan Euroviisuihin. Ja se UMK-lavaesityshän ei tule olemaan ihan täysin sama, mikä Euroviisuissa, että siihen voi tulla joko vähän muutoksia tai paljon muutoksia. Käärien lavaesitykseen tuli hieman vaan muutoksia. Että siellä oli kuitenkin aika paljon niin kuin, vähän sit samaa henkeä kuin UMK-lavaesityksessä. Anyway, mennään toiseen biisiin. Mulle Giant Kicksin biisi oli ihan semmonen 3,5/5 biisi, ja mä uskon sen mahdollisuuksiin silleen pienesti, mut en kovin paljon. Seuraava biisi, mikä julkaistiin, oli Sexmanen Mania, ja mun täytyy sanoa, että en pitänyt yhtään. Musta tuntuu, että toi Mania-biisi on lähtenyt vähän niinku ihan liikaakin rakentaa tuommoista eeppistä, aggressiivista meininkiä. Siinä on räppi ja semmoinen tosi kova, aggressiivinen kertsi, joka muistuttaa hyvin paljon Kääriän tsa-tsa-tsaata. Ja sen takia Mania ei ole mitään järkeä valita edustamaan Euroviisuihin, koska sitten kaikki vaan ajattelisi, että aha, Suomi yrittää jälleen samaa kikka kolmosta ja sit me ei edes päästä tyyliin edes finaaliin.
Joten ehdottomasti ei ainakaan Sexmanen maniaa. Ja mä oon myös omaankin makuun, niin kuin, mitä mieltä mä oon tosta biisistä, niin mun omaankin makuun mä en hirveästi pitänyt siitä. Se on ihan ok, mutta ei kyllä menisi mun kuunteluun. Ja mä en oo mikään ton artistin Sexmanen mikään suuri fani. Mä en hirveästi välitä sen muistakaan biisestä. Anyway, sitten. Sitten julkaistiin Sara Siipolan Paskana. Ja mun täytyy sanoa, mun mielestä tää niinku melodia. Melodia tässä biisissä on hyvä. Siinä on omat niinku aaltomaisuutensa ja semmonen voimakas tempo. Se on voimakas ballaadi, voimakas pop-biisi. Mutta tän laulajan ääni mun mielestä on vähän huono. Mun mielestä se on vähän paska siis. Ei se mistään huonoimmasta päästä ole, mutta mun mielestä siitä puuttuu, on siinä voimaa silleen, mutta se hieman niin kuin ei hivele mun korvia sillä tavalla, miten mä haluaisin. Ja kun Euroviisuus on kuitenkin hyvin paljon kriteereinä myös se, että miltä se laulu kuulostaa. Ja joo, mä myönnän itsekin, että joskus siellä finaalissakin on ollut semmosia ränkytyksiä, rallatuksia, mitkä on oikeasti raiskannut mun korvia silleen, että vittu, minkä ihmeen takia tää on päässyt finaaliin? Että mä oon ollut silleen, että mitä vittua? Joo. Mut siis, tää Sara Siipolan biisi muuten voisi olla ihan ok niin kuin Euroviisukamaa, mut kun mä en nauti sen laulajan äänestä hirveän paljon. Niin sen takia sekään biisi ei oikein mulla mene jatkoon. No, sitten. Jesse Markkinin Glow. Ja mun täytyy heti sanoa, että mä pidän tosta biisistä. Mä oikeesti yllätyin, että miten banger toi biisi oli, tai miten se niinku kolahti muhun silleen, että tää niinku sai mut mukaansa heti. Mut nyt tässä on nyt semmonen ongelma, että Jesse Markkiniikaan ei voida oikeastaan valita Euroviisuihin. Hänkään ei voi voittaa, koska se, että hän voittas, se ei niinku muuttaisi mitään. Koska ilmeisesti se asia, mitä hän puoltaa, että hän ei halua mennä Euroviisuihin, jos siellä on Irakki. Ja Irakia ei olla ilmeisesti poistamassa. Vai oliko se Irakki? Mua hävettää oikeesti, jos mä sanon jonkun väärän maan täällä ja sitten tulee kommentteihin kaikkea, että ei se mikään Irakki ollut, se oli joku muu ja muu. Hyvä, maantieto on ollut vitonen. Kiitos näistä tiedoista. Joo. Mut siis, se ilmeisesti se maa, jossa nyt soditaan, oli se nyt Irakki tai joku muu, niin Jesse Markkin ei aio mennä Euroviisuihin, jos se maa on siellä mukana. Ja sitä maata ei luultavasti olla poistamassa, joten siinä mielessä vähän pettymys, että Glow, niin hyvä biisi kuin se munkin mielestä oli, niin jää. Tosin perusrallatuksena mä en usko, että silläkään olisi ollut niin kuin ihan älyttömästi mahdollisuuksia Euroviisussa. Se ei ole kauhean muistettava biisi, vaikka mä itse siitä pidänkin. Mutta nämä on vaan mun mielipiteet. Mun on aina hyvin vaikea lähteä spekuloimaan mitään, että mikä voittaa ja kuka ei, koska yleensä mä oon aina ihan täysin väärässä. Viime vuonnakin, kun mä omat lempparit niin kun mietin, että nämä pääsee ehdottomasti jatkoon finaaliin, niin siellä oli muutamia, jotka ei päässyt, ja mä olin silleen, what the fuck? Ja sit finaalissa mä olin ihan satavarma, että nämä ainakin tulee pääsee top 10, ja jotkut jäi ihan pohjalle, ja mä olin silloinkin, what the fuck? Niin mun musamakuun ei ole niinku mitään rajaa, että minä osaisin veikata mitään mistään. Mulla ei ole sitä talenttia. Mennään eteenpäin. Sitten julkaistiin Windows 95-manin No Rules, joka sai heittämällä ysärivipat, joka sai heittämällä Kunther-vipat. Ja se on mun musiikki. Mun täytyy sanoa, että mä tykkään tommosista rallatusbiiseistä, tommosista ysärijumputusbiiseistä ja tommosista, missä mennään tosi paljon huumori edellä ja jotka on tosi meneviä. Et mä dikkaan. Mä en tiedä, että oisko tolla mitään mahdollisuutta Euroviisuissa, mutta jollain hassun hauskalla tavalla musta olisi hauska nähdä, kun ne olisi Euroviisuissa. Mä olin silloin aikoinaan samaa mieltä, kun Teflon Brothers yritti Euroviisuihin, että jollain hauskalla tavalla olisi hauska nähdä nää siellä semifinaaleissa, vaikka ne tyyliin mihinkään finaaliin edes pääsis. Tässä nyt pitäisi kuitenkin miettiä Suomenkin parasta, että hei,
Suomella pitää jotkut mahdollisuudet olla, mutta niinku tosiasiassa mä en tiedä yhtään, mitkä mahdollisuudet Suomella on tänä vuonna, kun näitä biisivalintoja kattoo. Niin en tiedä. On yksi biisi, jolla on ehkä pienet mahdollisuudet. Mennään siihen kohta. Tämän jälkeen Sini Sabataki julkaisi Kuorin mua -biisin ja se on mun inhokki. Se on heittämällä mun inhokki tämän vuoden UMK-biiseistä. Siis se tuo ehkä Antti Tuiskun biisit mieleen ja mä dikkaan Antti Tuiskus tosi paljon. Mä oon pienehkö fani. Mut Antti Tuisku osaa niihin biiseihin, kaikkiin seksibiiseihin, bilebiiseihin, sun muihin, niin valuttaa paljon satiiria, paljon huumoria, ja Antti on jotenkin tosi paljon niinku elementissään niissä kaikissa biiseissä. Mut en mä kuitenkaan ole sitä mieltä, että Antti Tuiskukaan, jos hän yrittäisi euroviisuihin, niin en ole sitä mieltä, että kannattaisi laittaa Antti Tuiskua niin paljon kuin Suomi häntä rakastaakin. Niin mä en tiedä, rakastaisiko sit muu maailma kuitenkaan. Ja saattais laittaa sen perus poppi rallatus ränkytys biiseihin, eikä se edes pääsis finaaliin asti. No Sini Sabatakin Kuorin mua, vittu, tai biisin nimi. Mä tiesin, kun toi julkaistiin, silloin noin kaikki artistit ja niiden biisien nimet, niin mä tiesin, että tää Kuorin mua tulee olemaan paska. Jotenkin sen nimi jo paljasti sen, että joo, toi tulee olemaan niin paskin paska, ja niin se olikin. Ihan tajutonta kuraa. Sori, mutta mä dikkaan Sini Sabatakin biisistä Levikset repee. Se on suuri osa mun lapsuutta ja nuoruutta, mutta tää ei toiminut yhtään. Ja veikkaan, että tämäkin, varmasti tämä biisi, niin jää kyllä niin kuin vähille äänille UMK:ssa. Veikkaan hyvin vahvasti. Okei. No sitten se biisi, jolla mä uskon ehkä olevan niin kuin parhaimmat mahdollisuudet euroviisuissa tällä kerralla, ja se on Mikael Gabrielin ja Nuplun Vox Populi. Minkä takia mä uskon, että täällä on parhaimmat mahdollisuudet? No, tää on ytimekäs, menevä biisi, hyvää räppiä, kahdella eri kielellä räppiä, suomea sekä viroa, sekä sitten tässä on semmonen tämmönen highlight-kohta, semmonen nostatuskohta tässä biisissä. Ja jos muistelemme kaikkia euroviisuja, edeltäviä euroviisuja vuosien varrelta, niin tommoset highlight-kohdat eri biiseissä, nostatuskohdat, niin ne on useimmiten toimineet. Ja semmoset biisit on useimmiten saanut paljon niin kuin pisteitä. Niin mulla nyt on vahvasti se fiilis tällä hetkellä, että Vox Populi, eli Mikael Gabrielin ja Nuplun biisi valittaisi euroviisuihin edustamaan. Mulla on semmoinen vahva fiilis, että äänestäjät äänestäisi tota biisiä. Ja vahva epäilys, että se näistä tämänhetkisistä biiseistä olisi järkevä. Mä sanon myös, että myös No Rules, Windows 95 Maniltä, sekä Dancing with Demons Saiyankiksi, nekin voi olla ihan okoit vaihtoehtoja, mutta mä en sitten taas tiedä, että millaiset mahdollisuudet niillä on. Mut mummu sama, kun on kuitenkin aina vähän mitä on, niin en minä osaa sanoa, mikä näistä olisi paras. Joten kerro sinä ihmeessä kommenteissa, että millä näistä biiseistä sun mielestä olisi parhaimmat mahdollisuudet euroviisuissa. Ja mikä sun mielestä kenties voittaa UMK 2024. Kerron myös sun oma suosikki näistä biiseistä. Mulla ehdottomasti saattaa olla toi Jesse Markkinin Glow, koska se oli tosi bängeri. Tai on oikeastaan No Rules, koska se on mun sama kuin. Ne on mun kaksi ehdottomaa lempparia. Ja kyllä mä Mikael Gabrielin Nuplunkin biisistä pidin. Et se oli mun mielestä paljon parempi kuin niiden kaksi edellistä yhteistyöbiisiä, jotka oli semmoista niinku OK-tasoa. Et ne oli semmoinen OK, mutta ne ei päätynyt mun kuunteluun. Mutta tämä voisin nähdä, että tämä Vox Populi niinku päätyisi ihan kuunteluunkin asti. Niinku, et se oli sen verran parempi ja menevämpi biisi. Mutta joo, kertsi tuossa Vox Populissa olisi saanut olla parempi. Että sen mä sanon, että No Rulesissa ja Glow-biisissä on ehdottomasti paremmat kertsit. Ja voisin sanoa myös, että tuossa Dancing with Demonsissa on paremmat kertsit, joten sinkin mielestä toi Vox Populi niinku vähän epäilyttää. Et mulla on semmoiset niinku fiilikset, että se saattaisi niinku menestyä,
Mut sit semmoiset fiilikset, että se ei menestyisi, koska sen kertsi ei ole niin niinku hyvä kuin muutamalla muulla UMK-esiintyjällä. Tää on vähän niinku, tää on vaikea paletti. Tällä kerralla on tosi vaikea paletti. Ja jos multa iteltä kysyttäis, niin mä laittasin No Rulesin ihan vaan läpällä. Koska nämä esiintyjät on tällä kertaa, mä en osaa edes sanoa mitä. Niin mä oikeasti laittasin läpällä No Rulesin, koska en mä tiedä. En mä oikeasti tiedä mitä sanoa, mutta tää oli mielenkiintoinen kattaus. Siis tosi mielenkiintoinen kattaus ja aina mä odotan joka vuosi aina uusia UMK-kattauksia. Mä en sano, että tästä jäi hirveän hyvä maku, mutta loppujen lopuksi, niin kun mä kuuntelin näitä monta, siis ekalla kerralla kun mä kuuntelin nämä kaikki, niin mä en myöskään hirveän paljon No Rulesistakaan pitänyt ekalla kerralla. Mutta niin sitten kun mä kuuntelin nämä kaikki uudestaan, ja sitten kun mä katsoin nämä musavideon kerran, ja niistä musavideoista jäi paljon parempi maku, koska mä tavallaan ymmärsin siinä enemmän, mitä tää meininki on, ja mulla tuli tosta Jesse Markkinen Closesta vähän mieleen toi Jordan Peelen Nope-kauhuelokuva, niistä, missä sitä kuvattiin sitä musavideoa, vähän niistä maisemista kaikesta, että siellä oli paljon hevosia, ja tää homma, niin tuli vähän Nope mieleen. Ja No Rules, tosi hauska musavideo, dikkasin, ja Vox Populinkin musavideo oli tosi hauska, siinä oli tosi mieleenpainuvia kohtauksia, ja sen takia mä jäänkin ilolla miettimään näiden biisien lava-esityksiä, ja ne nyt antaa se viimeisen oljenkorn, että minkälainen mun lopullinen mielipide sitten tulee olemaan, kun mä näen ne lavaesitykset, koska nekin vaikuttaa tosi paljon siihen, kuinka ne menestyy Euroviisuissa. Että onko niissä paljon sitä omanlaista persoonaa, charmia, niin kuin Kääriässä oli se omanlainen puku, omanlainen tanssi, ne eurolavat ja kaikki tämmöiset muistettavat jutut, niin onko näissä seitsemässä kenessäkään semmoista charmia. Mutta sen me näemme sitten helmikuun alussa, olikohan se 10. päivä, kun tulee se UMK 2024. Ja aika lailla heti sen shown jälkeen, niin varmaan tulee uusi spekulaatiovideo sitten tämänkertaisesta voittajasta ja hänen mahdollisuuksistaan Euroviisuissa. Että sitä videota odotellessa. Tällä kertaa jätä tykkäys, jos pidit. Tämä nyt ei ollut mikään leffa-aiheinen video, mutta musakin on kuitenkin pienesti aina minun kanavalla mukana, joko mä julkaisen omia biisejä, ja sitten mä oon halunnut tehdä myös musaan liittyviä muitakin biisejä. Nämä UMK:t on just hyvä sauma lähteä rakentamaan musiikillekin omaa tämmöistä pientä videosarjaa. Mä en usko, että ne tulee korvaa niin kuin silleen, että niitä olisi koskaan niin kuin enemmän kuin elokuva. Sisältöä. Elokuvasisältöä tulee luultavasti olemaan aina paljon enemmän kuin musasisältöä, mutta sitä on aina välillä kiva, koska mä rakastan myös musiikkiakin tosi paljon, niin sitä on aina välillä kiva tehdä myös musiikkiin liittyvää sisältöä. Joten toivottavasti tekin katsojana tykkäätte vähän tämmöisistä erilaisista sisällöistä, ja mikäli haluatte, että mä otan joskus jotain artisteja käsittelyyn tai tämmöistä, että sitä on välillä tullut mullekin muutamia kommentteja, että halutaan jotain artistiinkin liittyvää sisältöä. Mutta mä en voi ainakaan mitään biisejä soittaa. Eli semmoista sisältöä en voi tarjota. Mitä esimerkiksi Portion Boys ja Ellinora live oli. Että ne sen tyyliset livet ei tule enää jatkumaan. Mutta jonkunlaisia arvosteluja ja omia vaikkapa top 10 lempparibiisejä joltakin artisteilta. Ja tämmöisiä videoita mä voisin tehdä, mikäli jengiä kiinnostelee. Loppujen lopuksi tämä tulee varmaan olemaan kuitenkin niin kuin elokuvakanava kuitenkin loppujen lopuksi enemmän ja kaiken tämmöisen nostalgisten asioiden käsittely mun kanavalla, että niillä kuitenkin loppujen lopuksi mennään, koska niitä varten mä oon tämän kanavan tehnyt. Mutta aina silloin tällöin on kiva tehdä jotain uutta, joka niin kuin innostaa tähän tupehommaan enemmän. Ettei aina vaan tee samoja juttuja päivästä toiseen, koska se niinku se käy raskaammaksi pidemmän päälle. Tämmöiset niinku erilaiset videot aina näissä väleissä, niin ne antaa lisää voimia myös tehdä niitä perinteisempiä videoita. Joten sen takia oli kiva tehdä tämä video. Joten toivottavasti tykkäsit. Ja jos tykkäsit, niin paina ihmeessä tykkäysnäppäintä nappulaa.
Ja tilaa ihmeessä kanava, mikäli et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään muutaman päivän päästä 600 tilaajan spessuvideossa. Ei siinä, kun siihen vaan. Se on nyt moro.